kansalaiset. Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota on yritetty Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on tuettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä enää laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, lakupiippu, kattokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä minun ystäväni, tää kuvaa tämän hetki kun minä nautin tätä kauheata tuohon, katsokaa. Nämä aromit sekoitaan minun pääni. Katsokaa. Ei mun kauhea. Lakupojat potkii. Nyt ymmärrät, miksi lakupiippu pitää kieltää. Se oli pojat piippu. Näkemisiin. Moi moi.